Mä tulin lukioon, koska lukio on itse asiassa aina ollut mun semmonen unelma. Yrittäjyyden opintopolulla meidän opiskelu on tosi rentoa ja opettajat on tosi mukavia. Ja meillä on tosi hyvä yhteishenki ryhmässä, että yleensä me vanhemmat opiskelijat pystytään aina opettamaan ja avustamaan, ettei kaikkea tarvii aina opetella kantapään kautta. No, mun jatko-opintosuunnitelmat ei ole mitenkään ihan vielä 100% varmoja, mutta tietysti mä toivoisin, että mä pääsisin Tampereelle opiskelemaan psykologiaa, että psykologiura kiinnostaisi.